Siirry vaan lähemmäksi ovea jo. Se tulee sit vauhdilla kun se tulee. Kato nyt. No, saa valita. Kaikkea tällaista pohditaan tänä iltana, siis kello 17.15, kun Radio Suomessa alkaa Eric Clapton ilta ja puhelu, ja hän otetaan vastaan varmaan jo puolta tuntia aikaisemmin, ja sähköposti pelaa, että sinne vaan. radio.suomi@yle.fi. Selvä. Saanko minä nyt jatkaa tätä showtani? Kaikin mokomi. Kiitos, Terve. Se syö minunkin peiliin. Me ollaan selvästi hänen reviirillään. Juu, jutteleekin vielä. Hauska kaveri. Ei uskalla avata ikkunaa enempää. Tulee nokka sieltä välistä sisään vielä. Mennäänkö pois häntä häiritsemästä? Mennään.